Ilta. Sain tosiaan tuo kannen nypättyä tuolta. No, kannen tiiviste oli ehjä. Siinä ei ollut mitään vikaa. No, sitten mä aloin katsoa, että missä ihmeessä siellä sitten voi olla vika. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Oho, ei näytäkään enää hyvältä. Mä en ymmärrä, että mitä ihmettä täällä on tapahtunut. Mutta tuolta puuttuu pala. Mä nyppäsin tosta jo osan noista venttiileistä irti. Mä voin näyttää vaikka, että miten tuo viimeinen tosta irrotetaan. Täällä tosiaan on kyllä hommia näissä kanavissa, että tosiaan kyllä kannattaa kyllä tehdä näille jotakin. No tässä nyt näkyy se ongelma, että tosiaan tommonen pala lohennut irti. Ja mä en ymmärrä miten tuo on mahdollista, kun venttiilit oli kumminkin ehjiä kaikki. Ja tossa ei ollut niinku mitään ihmeellistä. Ei voi kyllä käsittää, että mitä siinä sitten kävi. Eli siellä on siis nyt tosiaan tuo kansi on nyt mennyttä. Sitten oli yhdessä männäs jälkiä. Tässä justiin tässä samassa. Tässä neljännessä. Tosiaan oli jälkiä, eli kaikista helpoin konsti on vaihtaa suoraan moottori vaan. Sitä mä tähän kyllä vähän suoraan meinasinkin, että se varmaan joutuu vaihtamaan. Mutta vähän kyllä harmittaa, mutta näissä kanavissa on kyllä homma. Ehkä pitäisiköhän mun tehdä seuraavat kanavat sitten. Seuraavasta kannesta nuo kanavat sitten suoraan heti. Tää pakopuoli oli huomattavasti paremman näköinen kuin tuo imu. Ja näissähän periaatteessa on kyllä tärkeämpi tuo imupuoli kyllä. Näissä nelitaheissa. Tai ainakin näin mä oon ymmärtänyt. Kokeillaan nyt nypäyttää tuo viimeinen venttiili tuolta pois vielä, niin mä näytän miten se tapahtuu. Tai olisikohan tämä vaan jumittanut ja sen takia jotain tapahtuu, en tiedä. Mutta mähän tähän vaihoin tän termostaatin, eikä se kyllä vakio näin helissy, että tässä on kyllä jotain käynyt. Tälle termostaatille. No joo, mutta eipä sille enää mitään maha. Kävi mitä kävi. Mutta moottori siihen joutui nyt vaihtamaan. Mutta nypätään tuo venttiili tuolta pois, niin mä voin näyttää jotain, kun me kiinnostaa miten se tapahtuu. No niin, otetaanpas nyt tuo viimeinen venttiili sitä pois. Siinä on tämmönen oma työkalu. Tää on Piltemasta ostettu. Eli tässä on siis ideana saattaa täällä venttiili varressa on tämmöiset lukkosokat.
niin ne pitää saada pois sieltä. Ja ne saa pois niin, kun painaa tätä jousilautasta sisäänpäin. Sitten saa ne sokat pois, ne on niinku puolikuun malliset. Ne saa tosiaan sitten pois, kun tätä saa painettua jonkun sentin verran sisäänpäin. Ja se hoituu helpoiten tällä. Voin näyttää, miten tää laitetaan. Elikkä tämä pää, missä on reikä, niin tämä pää tulee tänne jousen puolelle, eikä missä on tuo jousilautanen vai mikä onkaan, niin se tulee siihen. Tämä toinen tulee sitten venttiiliä vasten. Eli käytännössä niin kuin tämä on pikkasen kireemmälle. Löysällä. Näin. Elikkä nyt se on siellä suurin piirtein oikein. Katsotaanpas. Elikkä se on siellä nyt näin. Tuolla keskellä. Ja tämä toinen puoli on täällä näin. Ja nyt jos ne sokat on siellä jumissa, ja tästä nyt ei näköjään nyt ollut, mutta se auttaa kun vähän kopauttaa tänne. Niin se yleensä lähtee liikkeelle tosiaan se jousilautanen tuolta. No nyt me kiristään täältä vaan tätä sen verran, että me saadaan tuolta otettua pois ne venttiili lukitussokat. No niin, nyt ne pitäisi lähteä. Mä en tiedä näkyykö nämä nyt sinne mitenkään, mutta siellä tommoset puolikummalliset sokat on tuossa venttiilin varressa kiinni. Eli ne päätään ne nyt pois. Mulla on tässä jossain, on täällä magneetti. Ja ne lähtee sillä vaan helposti. Siinä on ensimmäinen. Mä voin näyttää kohta tarkemmin, että miltä nämä näyttää. Täällä on toinen. Sitten me voidaan ottaa tämä tästä pois. Nyt me saadaan tää jousilautanen tästä irti. Ja täällä on tämä jousi. Sitten me saadaan venttiili vaan tästä painamalla pois, eli näin. Eli siinä on nyt nuo osat. Mä näytän noita tosta nyt vähän tarkemmin vielä ja mä tuossa pikkasen kantta vielä vilkaista, että miten se kannattaisi tehdä, mutta mä tälle teen mitään, mutta sitten jollekin toiselle, kun mä saan hommattua jonkun toisen kannen tai joko moottori, että mitä sille kannattaisi tosiaan tehdä. Joo, eli siellä tosiaan on tämmöiset nämä osat. Siinä on tietenkin tuo venttiili, sitten on jousi, sitten on tää lautane. Siellä on pari tämmöistä lukitussokkaa, ukkosokkaa, millähän nimellä nämä on. Mä en ole ihan varma, että mikä näiden niin kuin oikea nimitys on. Mutta nämähän tuli tänne tosiaan niin, että laitetaan tämä nyt tänne näin suurin piirtein kohdalleen. Mä lyön tästä vaikka tää toinen nyt tähän ees, jos me nyt saadaan pysymään se siinä.
Tosiaan tästä näkee vähän sitä niin tämä idea. Näin. Tuon kuusi tuo toinen laittaa vielä, mutta nyt ei jaksa, kun on yhdellä kädellä niin hankala. Mutta se tosiaan lukitte, eihän näin nyt se. Tähän tää ei liiku tästä mihinkään. Ja se jouso vielä tässä sitten, niin se ottaa vielä vastaan tähän, ettei tuo varmasti pääse irtoa tuo. Tämä lautanen tästä mihinkään. Se on tosiaan tuollainen systeemi. Ei ole mikään monimutkainen. Nyt on täältä kaikki purettu. Vähän kulahtajan näköisiä. Osa noista venttiilivarren kumeista. Ihan niin kuin olisi tullut vähän lämpöä. No en ihmettele kyllä. Tällä puolella nyt ei ole mitään mua kiinnostaisi, mutta tämä puoli on se, että mikä vaikuttaa niihin tehoihin vähän enemmän. Totta kai toisellakin puolella on tuo nokka siellä. Tuo on se Columbo et Pariani tai joku semmonen. Tää on tosiaan näkyy näitä. Ja tästä koosta tietää heti kumpi on immu ja kumpi on pako. Eli aina, yleensä aina imuventtiili on isompi kuin pakoventtiili. Eli se koko ero on aika niinku huomattavaa. Tätä kantta tai tätä palotilaa tutkii, niin tämä on oikeasti tosi hyvä. Mä en tiedä, kannattaako tälle tehdä yhtään mitään. Tämä on tosi, no vähän sitä voisi puhistaa, mutta niinku, ei tässä muista ole mitään oikeastaan hommaa tässä palotilassa. Tää on ihan loistava. Mutta nää imu- ja pakokanava, niin no mä en nyt tästä näe heti jo, että tämä ahistaa menoa älyttömästi. Ja tuolla näkyy tosiaan tuo immusarjan nuo aukot, niin nämä on ihan huomattavasti pienemmät, kun vertaa noihin noin. Niin. Näissäkin tosiaan olisi laajentamisen varaa. No, tässä näkyykin aika hyvin, että paljon siinä olisi niin kuin isonnettavaa. Ja tuohan kannattaa kyllä mun mielestä tehdä. En tiedä vaan paljon täällä sitten on varaa, että kärsiikö se vetää ihan tonne loppuun asti tuon. Vai pitääkö se jättää vähän niin kuin näin, miten se on tehtykin. Tuon muotoiseksi. No se nyt selviää kumminkin sitten myöhemmin. Tää voin käyttää testikappaleena tätä. Jos vedän sen tänne ihan oikeaan muotoon. Niin. Että meneekö se tänne läpi. No ei kyllä tuntuisi, että menisi ainakaan, mutta eihän sitten näistä koskaan tiedä. Tää on siinä jonkun verran ainakin varaa, mutta miten paljon? Niin se on aivan eri asia taas se. Siellä tosiaan näkyy kaiken näköistä valuvirhettä ja tämä on tosi rosoinen tuo pinta muutenkin. Niin tosta saa huomattavasti paremman tehtyä. Tutkitaan nyt vielä vähän tätä
pakopuolta vielä. Tuolla näkyy hyvin rappusta. Joo, kyllä ne on pakko korjata kyllä nämä sitä uudesta moottorista sitten. Eihän tämmöstä kehtaa laittaa kiinni, kun tietää, että minkä näköinen tää on. No joo, mutta katsotaan tätä pakoa nyt vielä, niin tämä nyt on huomattavasti paremman näköinen. Onhan tässäkin nyt vähän hommaa, mutta ei niinku läheskään niin paha oo. Eikä tää nyt ole vaan perusputsaus ja tässäkin on vähän laajennusvaraa, tästä näkee hyvin. Tästä voisi pikkasen isontaa tuota lähtöä, jos siitä. Tai lähtöä ja ulostuloa. Jos ne oikein tarkkoja ollaan. Niin. Siinä on vähän se homma, mutta tässä nyt näkee, että onhan tässä parantamisen varaa hyvinkin. Mutta joo, lopetellaan tämä video tähän ja odotellaan tosiaan uutta kantta tai uutta moottoria kokonaan, että siellä se yksi mäntä oli ottanut vähän osumaan, niin tai mä en tiedä mitä sille, tai se oli vähän oli naarmua siihen sylinteriputkessa ja tosiaan varmaan tää palaa sinne, oli osittain ainakin mennyt sinne sylinterin puolelle, ainakin vaikutti siltä. Sillä oli semmoista jälkeä tullut. En tiedä mikä siihen sitten osuu. Tommonen jälki siinä kumminkin on. Mutta mitään täältä ei ollut irronnut kumminkaan. Kaikki venttiilit oli täysin kunnossa, että niissä ei ollut mitään. Mutta vähän jännä homma. No joo, mutta ei nyt maha mitään. Se on niin siinä nyt. Joo, jatketaan seuraavassa videossa ihmettelyä. Morjens. No eihän siinä muu auttanut kuin moottori pois. Se on nyt siinä. Semmoista päivitystä. Kyllä siinä jokunen tunti taas vierehti, että sai ton purettua, kun piti ottaa laturit ja kaiken maailman vehkeet pois päältä, niin ei ollut ihan maailman helpoin homma. Mutta joo, tästä on hyvä jatkaa.